että se on niinku siinä hetkessä mukana ja sille on mahdollista kertoa, jos haluaa kertoa. Millaista tukea nuoret odottavat ja kaipaavat vanhemmilta ja aikuisilta? Siitä me keskustellaan nyt Elsan ja Onnin kanssa. Miten vanhempi voi tukea nuoren hyvinvointia? Jos on tulossa joku iso tämmöinen päätös pitää tehdä tai joku tämmöinen, niin siinä sille auttaa ja on tukena ja tälle. Joo, on sillä niin kuin läsnä ja niin kuin elää hetkessä sen nuoren kanssa. Miten sitten muut aikuiset elämässä, jotka on mukana ehkä harrastuksissa tai muualla, niin millaista tukea heiltä toivoisitte? Jos tavallaan haluaa myös sen oman vanhemman niin kuin mielipiteen lisäksi vaikka jonkun toisen aikuisen mielipiteen johonkin päätökseen, niin sitten voisi keskustella sillä avoimesti. Miten voi ansaita luottamuksen? Ehkä sellaisella niin kuin aidolla läsnäololla ja tavallaan on myös läsnä, vaikka se nuori ei kertoisi mitään. Että se on niin kuin siinä hetkessä mukana ja sille on mahdollista kertoa, jos haluaa kertoa. Ja sitten myöskään, että jos kertoo luottamuksellisesti, niin sit se ei niin kuin jakele esimerkiksi sitä tietoa niin kuin ympäri kyliä kaikille. Tietty, jos on niin kuin semmoinen asia, mistä pitää olla huolissaan, niin sitten siitä voi niin kuin esimerkiksi keskustella, että voiko tästä kertoa jollekin muulle myös. Onni, sä oot 15, Elsa sä oot 19. Vanhemman tai aikuisen tuki, onko se niin kuin tarve muuttunut teidän iän myötä? No on se kyllä, koska niin kuin esimerkiksi pienempänä niin tarvitsisi semmoisia erilaisia asioihin apua. Niin kuin esimerkiksi jossain leikissä tarvitsisi apua, että tuu pitämään tätä ja tämmöistä. Mutta sitten isompana niin tämmöisiä vakavampia asioita ja tämmöisiä niin kuin kaikista tunteista ja tämmöisistä pystyy puhumaan. Mitä niin kuin vanhemmaksi kasvaa, niin ehkä siinä niin kuin se henkisen tuen, niin kuin se suhde konkreettisen ja henkisen tuen välillä ehkä muuttuu. Mm. Onko teillä semmoinen niin kuin olo, että teillä on niin kuin kehitysvaihe päällä? Joo, kyllä, koska on just kaikkea, niin kuin, no ulkonäkö muuttuu ja pituutta tulee ja tämmöistä, niin siinä jo huomaa sen, niin kuin, että muuttuu jotakin. Oletteko te huomannut, että et murrosikä on semmoinen niin kuin tunteiden myllerrys? Riippuen päivästä, niin ihan yhtäkkiä hirveän iloinen ja sitten saattaa ruveta ärsyttämään tosi paljon joku juttu, niin semmoinen on. Kyllä sen huomasin joskus niin kuin yläasteaikana, että oli vähän sillai, niin kuin herkillä tavallaan kaikesta, että niin kuin pienetkin muutokset saattoi aiheuttaa niin kuin isoja tunnetiloja. Mitä vinkkejä teillä on vanhemmille tai aikuiselle, miten voi suhtautua näihin tunteisiin? Tosi vihainen ja tämmöinen ei halua puhua, niin sitten antaa tilaa ja antaa olla rauhassa. Ja, niin. Sitten kans niinku tavallaan ymmärtää sen, että se on niinku tavallaan tietty vaihe siinä elämässä, minkä niinku kaikki varmasti käy jollain tavalla läpi. Onko teillä muutama vinkki siitä, mitä te toivoisitte, että vanhempi tai aikuinen sanoo teille, jos teillä on huono fiilis? Ainakin se, että mä oon läsnä ja sä voit tulla kertomaan mulle, jos on niinku kerrottavaa tavallaan siinä, että sit voi mennä kertomaan sille aikuiselle siinä omassa tahdissaan. Miten sitten, kun on onnistunut, niin mitä te haluaisitte kuulla silloin? Itse haluaisin kuulla sillä, jes, onneksi olkoon. Tai se on aina kiva kuulla. On niin kuin, että on iloinen niin kuin toisen puolesta ja tälleen, että se huomaa. Tuleeko teille mieleen jotain sellaisia asioita, mitä vanhempi on sanonut tai tehnyt niin, että teillä on tullut parempi fiilis? No ehkä just se niin kuin läsnäolo niin kuin samassa tilanteessa. Ja sitten meillä ainakin vanhemmat aina illalla sanoo, että minä rakastan sinua. Niin kyllä se, niin kuin, tai että oot rakas, niin kyllä siitä tulee aina sillai hyvä fiilis. Vaikka ehkä itse tietää sen, mutta sitten kun se toistuu joka ilta, niin, sit, niin kuin, se muistuu aina mieleen. Kun tekee jonkun ison päätöksen vaikka tai jonkun ison jutun, on niin kuin mukana ja tukee ja tämmöistä. Jos vanhempi tai aikuinen on vähän eksyksissä nuoren kanssa tai murrosikäisen kanssa, niin miten te koette sen, että kysytään, että miten pitäisi niin kuin toimia tai voit sä auttaa mua tai niin kuin pyytää apua niin sanotusti? Kyllä mä koen, että niin kuin nuorelta voi kysyä sillä lailla apua tavallaan, että mihin tarvitsisi tukea, mutta sitten myös vanhemmat voi ehkä
kysyä apua myös niin kuin toisilta vanhemmilta, että jos on niin kuin samanlaisia tilanteita ollut niin kuin myös muilla vanhemmilla, että miten niissä on niin kuin ratkottu sitä tilannetta. Kiitos tosi paljon tästä keskustelusta, Onni ja Elsa. Ja ainakin mä mietin tässä, että yksi tosi tärkeä asia meille aikuisille ja vanhemmille on muistaa, että olla läsnä. Että se on niin kuin se, mitä ainakin, niin kuin, jos ei ole sanoja, niin voi ainakin olla paikan päällä.